Päivää YouTube. Me ollaan täällä K-Marketin pihalla, eli Ikiliikun pihalla, niin kuin näette. Ja te huomaatte täällä tällaisen hävyttömän suuren lumiukon täällä. Paitsi nyt me ei voida mennä, kun tässä on nämä esteet laitettu. No, tuolla on nimittäin nuo kyltti, että rajatulle alueelle meneminen kielletty. Että se tarkoittaa sitä, että tän yli ei saa mennä, koska se on vaan kielletty. Ja että tää hyvä työ ei mene pilalle eikä tälleen näin. Ja sitten se on muutenkin kielletty ja ehkä vähän vaarallistakin kiivetä tonne ylöspäin. Yhtään tiedä kuin liukas toi on, toi lumiukko. Ajattelin tehdä yhden erään henkilön pyynnöstä, niin minä nyt teen tällaista videota. Esittelen tätä lumiukkoa tässä näin. Että täällä on varmaan täällä muissakin paikoissa. Varmaan tää sama teksti, joo. Elikkä ensinnäkin tässä on jotakin tuommoinen iso porkkana laitettu, mutta se ei ole välttämättä mikään oikea porkkana. Se on jostakin varmaan, olisiko jostakin paperijutskista tehty tai kankaista, en minä tiedä. En mä yhtään osaa sanoa, mistä tuo on tehty, mutta ainoa mikä on selvää, niin toi hattu tossa, mikä tuossa on tuossa lumiukon päässä, niin se on tehty roskapusseista tehty. Siellä on laitettu roskapussin palasia tuonne hattuun ja siitä on tehty sitten hattu varmaan ilmeisesti. Sitten taas noin napit näyttää joltakin jääkiekon kiekoilta vähän, mutta se ei ole niinku. Mikä semmonen, vaan se on joku. Tai mun mielestä noi näyttää noin vähän niinku joltakin. Joltakin niin. Sanopa nyt, niin noista ämpäreistä, niin ämpäritten kanseista on otettu niitä. Ämpärikansit otettu ämpäreistä, sitten on laitettu. No jotakin ämpärin kansia nämä varmaan, nämä napit ja nämä silmät varmaan. Jos on väärässä, niin kommentoikaa mitä nää on, mutta jos on väärässä, mutta tälleen näin. Mutta tulkaa tekin katsomaan, tää on ihan hävyttömän upea ja erittäin hyvä. Elikkä perhoyrittäjille raikuvat aplodit tälle työlle ja tää on aivan loistava. Kiitoksia perhoyrittäjille. Jos te katsotte tätä videota, niin minä kiitän teitä tosi kovasti. Olette tehneet todella hyvää työtä. Ja toivottavasti ensi talvenakin tulee tämmönen samanlainen. Sitten kun tää taas sulaa ensi kesänä tää sulaa ja sitten tätä ei enää ole, niin tulkaa sitä ennen katsomaan ja ihailemaan tätä. Jos te olette vielä, ette ole vielä käyneet vielä, niin käykää toki. Joo. Koska silloin kesänä tää on ihan silkkaa vettä ja kaikkia vituuttaa. Mutta eipä mitään. Minä jatkan tästä matkaa. Heippa!